tai iltaa. Just kävin suihkussa ja tässä vähän kuivaan lattioita. Pikkusen ja tuossa on tullut nukuttua. Syön niin jälkeen rupes ramaseen siihen malliin, kun, että saadaan krapula pois alta. Hyvin on nukuttu. Tossa ja sitten on katsottu TV:tä ja ajattelin, että jos kohta sitten kipasin suihkussa ja nyt sitä tuli sitten suihkussa käytyä ja tällaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa viikonloppu menee ohi ja alkaa arkinen ahennus taas sitten, että viikonloppu on ohi. Että se on aika luikaus tää viikonloppu, että sais viikonloppukin olla vähän pitempi. Et kun sitten alkaa sunnuntai-iltana alkaa ne, just ne väsymykset ja ne tuntemukset, että ei jaksaisi lähteä millään aamulla aikaisin, mutta se on vaan mentävä. Mutta en jauha siitä sen enempää. Välillä se tuntuu, että ei jaksa lähteä, mutta välillä tuntuu, että jaksaa lähteä. Ja ei se mitään. Kyllä. No onneksi ensi viikolla on vähän semmonen hiljaisempi hetki, että on yksi päivä vapaata ennen viikonloppua, niin se saisi olla viikonloppuna se vapaa, että olisi vähän pitempi viikonloppu, mutta kun ei ole, niin ei ole. Niin ensi vuonna se varmaan on sitten, tulee pitempi viikonloppu, jos ensi vuonna kalenteri, kun se kiertää kalenteri, niin se olisi ensi vuonna 2015 vappu, olisi perjantai. Kun se on torstai, niin sitten se on pitempi viikonloppu. Perjantai, lauantai sitten tulee se, eli se alkaa jo silloin torstaina se, torstai-iltana sitten alkaa sitten perjantai vapaan, niin tulee perjantai. Perjantai, lauantai, sunnuntai, tulee pitkä viikonloppu, kun on perjantai vapaa, niin silloin se on hyvä, mutta nyt kun se on keskellä viikkoa, niin se on vähän jämä juttu toi systeemi, kun se on keskellä viikkoa vappu, niin se menee vähän sillä lailla. Ei, jotkut tykkää, jotkut ei tykkää, mutta mulla on ihan sama, että miten se on. Tällaista. Kylläpäs tuli suihkutettua hienosti. Tuli suihkutettua tossa oikein. Mukavasti tässä. Tällästä. Kyllä se tästä pikkuhiljaa ilta etenee. Mukavasti ja kyllä. Ei tässä sen kummempaa. Ottakaa se hetki siinä. Noin kun saadaan T-paita päälle, niin otetaan johtaja T-paita päälle nyt. T-paita, missä on lukee johtaja. Johtaja T-paita. Joo, siinä on rahankuva, sit siinä lukee johtaja. Ja rahankuva taas. Otetaan sellainen T-paita päälle tosta. Kyllä. Kyllä ilta etenee mukavasti tästä ja ei mulla sen kummempaa, niin mä jatkan tästä iltaa tästä ja tällaista ja kyllä se tästä pikkuhiljaa hyvä tulee illasta ja tollasta, niin katsotaan sitten tästä myöhemmin sitten, että miten ilta tässä vielä etenee ja tällaista, niin hyvää sunnuntaita vaan kaikille tästä ja tämmöstä, niin pitäis pyyhä kuivumaan. Kyllä se nyt jotenkuten yhdellä kädelläkin onnistuu pyyhe haittaan kuivumaan. Joo. Kyllä se tästä.
pikkuhiljaa ilta tästä etenee ja tämmöstä niin. Tossa tuli suihkutettua ja tällaista ja toi pitää nostaa tosta jossain vaiheessa pois. Huomenna pestään pyykkiä. Ja tällaista, niin ei tässä sen kummempaa. Eli jatketaan tästä ja sitten vaan mä toivotan hyvää illan jatkoa kaikille ja katsellaan taas näihin kuvineihin tunnelmiin täältä tähän.